ylistetään tässä edelleenkin. Mä sanon sitten, kun lopetetaan ylistys ja kerätään uhri, ylistetään Jeesuksen nimessä. Ottaa vielä sun läsnäolossa kohtaan. Why
sinä minussa, niin etten enää elä minä, vaan sinä minussa. Oot valoni, oot voimani, oot ruokani ja juomani. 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 Vai sä voit tyydyttää nälkäni. Vai sä voit tyydyttää janoni. Vai sä voit muuttaa elämäni. Ette enää elä minä, vaan sinä minussa. Ette enää elä minä, vaan sinä minussa. No niin, ja sitten Jouni pitää tässä lyhkäisen uhripuheen ja sitten mennään siihen pääosuuteen. Siunausta, Jouni. Joo, sinällään ihana mitä Jeesus tästäkin aiheesta on puhunut. Että tavallaan itse asiassa sun on hyvä myös tietää se, että se hetki missä me ollaan ja minkälaiseen kouluun profeetat joutuu, niin tavallaan esimerkiksi Jeesus on silloin, kun mä olin eräässä yritysmaailmassa kouluttajana vetämässä ja suunnittelemassa koulutuksia, niin Jeesus sanoi mun sydämelle, että ensimmäinen varoitus. Mä ajattelin, ja mitä? Ensimmäinen varoitus. Nämä lahjat, poika, joka sulle on annettu, ne on annettu Jumalan valtakuntaa varten. Sulla on Kristuksen kutsu, sä kannat Kristuksen rakkautta. Ja näitä lahjoja ei ole tarkoitettu sitä varten, että sä menestyt yritysmaailmassa. Ja itse asiassa Tukko kulta tänne. Tää oli meidän ihan mieletön, koska tavallaan silloin kun me ollaan profeetallisesta hengestä, niin tuut sä kulta sanoa, mitä Jeesus sanoi sun sydämelle siitä, että kun mä tein tämän Kristuksen mielenmukaisen ratkaisun, niin hän näki profeetallisesti molemmat vaihtoehdot, mitä olisi tapahtunut silloin, jos mä olisinkin mennyt menestyksen perässä, niin ole kulta vapaa. Joo, eli Jumala näytti meille, oltiin rukouksessa yksi ilta, siitä on 1,5 vuotta varmaan. Se oli silloin aika meidän seurustelun alkuaikoina. Ja mä en tiedä inhimillisesti näistä asioista siinä vaiheessa. Ja Jumala näytti sen, että jos Jouni olisi mennyt sinne yritysmaailmaan, missä hän olikin tavallaan, oli myynnin kouluttajana, mutta olisi jäänyt sinne ja ei olisi totellut Jumalaa, niin toki häntä olisi seurannut maallinen menestys, mitä monet tavoittelee. Ja mä näin ihan selkeästi ne autot, ne talot, sen elämän, mihin hän olisi joutunut menemään sisälle sen menestyksen myötä, ja se ei ollut positiivinen asia. Mä nyt edelleenkin sanon, että rahasta on väärää opetusta. Toki raha ei ole kaiken pahana alkujuuri. Raamattuhan ei sano niin. Raamattu sanoo selkeästi rahan himo. Eli se, että mä himoitan rahaa, niin se on kaiken pahan alkujuuri. Nämä kaksi asiaa täytyy erottaa. Se, että me tarvitaan evankeliumin eteenpäin viemiseen rahaa, se on kylmä tosiaan. Se niin kauan kuin me on maan päällä, että me tarvitaan ostaa raamattuja. Me ei voida mennä varastamaan niitä. Me ei voida mennä. Mutta se, että mitä mä haluan vielä sanoa tästä, että jos Jumala kehottaa sinua jättämään työsi, niin sun on parempi toteuttaa. Herra puhuu mulle. Mä oon tällä hetkellä koko päivän työssä, sen verran varantaista aikaa. Mä menin sinne. Jumala ensinnäkin sanoi minulle silloin, että hei, että mä tulen avaamaan sulle tämän mahdollisuuden päästä tuohon työhön, kun mä menen työpaikkahaastatteluun ajan autolla. Ja Herra sanoi ihan selkeästi, että sä tulet saamaan tämän työpaikan ja kiitä jo etukäteen, että saat sen työpaikan.
enhän mä voi tietää inhimillisesti. Mä oon menossa vasta työhaastatteluun ylipäätänsä, pääsenkö koko paikkaan. Ja niin kävi, että se silloinen pomo, joka mulla oli, mä olin julkisella puolella töissä, nauroi ja sanoi, sä et ole ikinä saamaan töitä. Nyt määräaikaisuudet loppuu tässä sektorilla, sä et ole saamaan töitä. Hän puhui epäuskoa. Ja mä sanoin, että mä tulen saamaan työtä. Mä olin sanonut hänelle jo silloin niin viikkoja aikaisemmin. Ja nyt Jumala puhuu mulle, mä menen autolla, mä tulin itse asiassa tänne Helsinkiin tuolta Espoosta päin. Ja mä menin sinne haastatteluun ja mä vaan kiitin koko matkan. Mä vaan sanoin, kiitos Jeesus. Sä sanoit mulle, sä puhuit mun henki, että mä saan tuon paikan. Ja mä oon tänä päivänä siinä työpaikassa, mikä Jumala lupasi. Mä oon ollut siinä työpaikassa 9 vuotta. Mutta siinä päivänä, kun mä menin sinne sisään, mä olin ollut siellä 5,5 vuotta, kun mä sain vakituisen työn. Niin herästi, mä oikein huomasin, että kiitos Jeesus, mä oon saanut vakituisen työn tämmöisen aikana. Niin tiedätkö mitä Pyhänkin sanoi mulle suoraan? Sanoi, että älä kuvittelekaan. Kun mä ajattelin, että mä oon eläkeaikaan asti. Jumala sanoi, että älä kuvittelekaan, että sä oot eläkeaikaan asti. Mä tulen lähettämään sut ulos sieltä, kunnes sä oot saanut johtajuuskoulutuksen. Siinä vaiheessa, kun mä menin sinne työhön, mä en ollut missään johtajapaikalla, mä en todellakaan ollut. Mä olin ihan siellä ruohonjuuritasolla. Tällä hetkellä mä oon noussut siihen, mitä Jumala niin puhuu. Mutta niin kuin Jumala sanoi, että siinä vaiheessa, kun sä oot siinä asemassa, mihin mä oon laittanut, mä tuun lähettää sut ulos. Ja nyt se aika on tullut. Se on itse asiassa tänä vuonna tapahtuu tämä asia. Mä sanon teille etukäteen, että sitäkään ei ole vielä tapahtunut, mutta se tulee tapahtumaan, mutta mä koen, että mun pitää julistaa se teille tässä. Ja ne ihmiset, jotka Jumala kutsuu Jumalan valtakunnan työhön, niin he joutuvat yleensä luopumaan maallisesta mahdollisuudesta ansaita. Eikö näin? Eli se ei ole mikään semmoinen, että mä jään nyt tähän näin. He tippuvat jopa ehkä tyhjän päälle niissä tilanteissa. Ja olkoon se kuka tahansa, jos sinä olet semmoinen, niin mä rukoilen sitä, että sä pääset jaloillesi taloudellisesti ja pääset niin kuin tekemään sitä, mitä Herra on kutsunut tehdä. Mutta ole sinä siunaamassa niitä ihmisiä ja niitä seurakuntia, missä on täyspäiväisiä Jumalan valtakunnan työtekijä, jotka on kutsuttu tekemään täyspäiväistä Jumalan valtakunnan työtä. Koska ilman niitä varoja Jumalan valtakunta ei voi mennä eteenpäin. Ja ihmiset joutuvat takaisin siihen vanhaan, mistä Jumala on halunnut vapauttaa heidät. He joutuvat lähtemään töihin, vaikka Jumala ei ole käskenyt heitä mennä edes töihin. Ymmärrätte tämän konseptin, mistä on kysymys. Mutta sen mä haluan sanoa, että parempi on totella Jumalaa kuin ihmistä. Joo, ja sitten profeetallisesti mun henkeen tuli vielä pari asiaa. Itse asiassa tämä on koko Suomen Sionille rohkaisuksi ja lohdutukseksi. Jeesus haluaa oikeasti tuoda tähän kansaan semmoiset paimenet, apostolit, evankelistat. Et kun me ollaan rukoiltu sitä herätystä ja niillä oli ylivainion jälkeen sitä jo nähty, niin oikeasti ne ihmiset on valmistettu. Amen. Ne on valmistettu ne ihmiset, jotka tuo läpimurron tähän kansaan. Ja jos sä katsot, mitä tässä kansassa tapahtuu tällä hetkellä, niin kysymys kuuluu, että haluatko sä nähdä sen, että tämä kansa muuttuu? Amen. Haluatko sä nähdä sen, että tämä kansa tulee herätyksen tilaa, että seurakunnat täyttyy, ihmeet ja merkit seuraa, sairaat paranee, johtajat, poliitikot tulee murtua ja tulee itkee. Mutta se, mikä tuli myös henkeen, on se, että meidän pitää olla jokaisen kuuliainen siinä, mikä on meidän paikka, mikä on meidän mantteli ja mitä me voidaan tehdä. Ja Herra sanoi tavallaan sen, että se mikä on yhteistä Pasaselle, minulle ja Sirjalle, niin meillä on kaikilla yksi heikkous. Ja se heikkous on se, että meillä on Jeesuksen tahto on niin isossa mittakaavassa meidän elämässä, että ei me kiukutella eikä me ihmetellä, vaikka me elettäisiin niinku kädestä suuhun ja vedellä ja leivällä, ja sitten me vaan naureskellaan ja me mennään paastolle. Mutta tavallaan niinku se, että meidän pitää niinku muistaa se, että mitä ne, jotka palvelee, mitä ne joutuu kärsiin. Mieti, että Jeesus on sanonut, ensimmäinen varoitus, kun mä olen työelämässä, että sä et sinne mene. En mä halua niinku tavallaan tehdä vastoin Kristuksen tahtoa.
Niin tämä on tavallaan niin kuin se, että meidän pitää ymmärtää ensinnäkin se, että Jeesus on tuomassa tälle kansalle parhaat paimenet, parhaat profeetat, parhaat apostolit. Amen. Ja se on tuomassa tälle kansalle rukousvastauksen. Mutta tavallaan se, että meidän pitää jokaisen olla tosissaan, meidän jokaisen pitää tehdä osuutemme. Ja tavallaan silloin myös ne, jotka tuo sitä leipää, jotka tuo sitä voittoa, myös niiden pitää saada aineellista hyvää, se mitä Herra puhuu sun sydämelle, se on sun ja Herran välinen asia. Ja tämä sanoma itse asiassa, koska tämä menee nettiin, tämä on koko Suomen niin kuin kansalle, koska tällä kansalla on ollut semmoinen taipumus, niin poliitikoissa, niin presidenteissä, niin tavallaan seurakunnan työntekijöissä, että nämä ottaa sinne tavallaan sen leipäpapin, ne ottaa tavallaan sinne sen kaverin, jolle ne antaa sitä rahaa, jota ne tukee, joka on tavallaan semmoinen yleisesti kiva, yleisesti mukava, joka on vähän niin kuin kaikkien mieleen. Mutta tässä seurakunnassa on läsnä 3 profeettaa, ja jos profeetta on kaikkien mieleen, se voi kävellä ovesta ulos, se ei ole koulujansa käynyt. Ja tavallaan ei me tehdä asioita sen takia, ei me sanota asioita suoraan sen takia, että Jeesus tai me halutaan ketään loukata, vaan me halutaan sanoa sen takia, että me voidaan olla voitokkaita. Amen. Koska jos ajattele sun omaa tilannetta, jos sun elämässä on yksikin oksa, joka on hedelmätön, yksikin oksa, joka pitää sut ulkona Kristuksen tahdosta, sen tahdon kuulemisesta, sen tuntemisesta, ja meillä on lahjat kertoa, mikä se oksa on, niin tavallaan sä elät tavallaan siellä vankilassa. Ja jos me meinataan, että me saadaan tälle kansalle ne paimenet ja työntekijät, jotka katkoo kaikki ne oksat, heitetään käveleen kaikki se, mikä on hedelmätöntä, mutta meillä tulee keskinäinen rakkaus, niin silloin meidän pitää siivota, ja Kristus tulee siivoon tästä kansasta sen, mikä on tekopyhää, mikä on hurskastelua, Amen. mikä on vain sanoja. Amen. Jumalan valtakunnassa pitää tietää, mitä tehdään, mikä on Kristuksen tahto, eikä siellä vedetä mitään tässä ajassa mitään kirjaviisautta, vaan se pitää olla ilmestystä, se pitää olla hengessä syntynyttä, koska vaan siinä on elämä. Jeesuksen nimessä, amen. Sitten kerätään uhreja. Kymmenykset Jumalalle. Ja lauletaan.